Hyvää sunnuntaipäivää, Jumalan armoa ja rauhaa meille kaikille. Kiva, kun olette täällä ja eikä olekaan ihan vähän teitä täällä. Teillä on täällä runsaasti ihmisiä. Jumala siunatkoon kaikkia meitä ja olkoon meille armollinen. Ja myöskin siellä omassa kotona, kun katselette tätä tilaisuutta, niin olette myöskin Jumalan siunauksen alaisia ja arvollisia. Toivotamme teille kaikkea sitä hyvää, minkä vain Jumala voi antaa. Niin sinne kotiin kuin tänne meille tässä päivätilaisuudessa rukoushuoneella. Tänään meillä on erilaista ohjelmaa. Musiikissa on Soile Salminen ja myös Eila Lindroos. Tervetuloa, ja teillä on siellä ohjelma valmiina. Ja kuukauden runon Leena Tiirikainen Olavi Peltosen käsialasta. Hän tulee tänne tuomaan kuuluville. Ja puhumassa on Toma Lyktik. Vaikea nimi näin savulaiselle, mutta onnistuu, ainakin suurin piirtein. Julistaa Jumalan sanaa ja saamme kuulla häntä ensimmäisen kerran tässä seurakunnassa julistamassa. Ja rukoillaan sitä, että Jumala on sen sanan takana. Pyhä Henki antaa sen sanottavan, mikä oikeaksi tähän tilanteeseen on tarkoitettu. Ja aloitamme laululla. Onko se tämä 380 ja 404? Ristin tietä näin. Ja sitten tämä 404. Oi katsoan lintua oksalla puun. Ja mehän olemme kaikki tavallaan omalla oksallamme täällä ajassa ja saamme katsella sieltä linnun tavoin. Olkaapa hyvä. Thank you.
Niin se on meillä Jumalan lapsilla, että ei tarvitse huomisesta huolehtia, kun turvana on itse taivaan Jumala. Monta kertaa me kyllä unohdamme sen ja suremme sellaisia asioita, jotka eivät varmaankaan kuuluisi meidän elämän kuvioihin ollenkaan. Kristityn vapaudesta täällä Paavali kirjoittaa Galatalaiskirjeessä osuvalla tavalla. Kerta kaikkiaan tätä kun luin ja sitä oikein rupeen ajattelemaan myöskin oman elämääni, niin se alkoi tuntumaan jollakin tavalla aivan mahtavalta. Vapauteen Kristus vapautti meidät. Pysykää siis lujina. Älkää antako uudestaan sitoa itseänne orjuuden ikeeseen. Ja sitten Paavali täällä jatkaa jakeessa 3. Ja minä todistan taas jokaiselle ihmiselle, joka ympäri leikkauttaa itsensä, että hän on velvollinen täyttämään kaiken lain. Ja eikö se olekin, rakkaat ystävät, niin, että me monta kertaa itsellemme sellaisia ikään kuin lain määräämiä asioita, sellaisia asioita otamme kantaaksemme, jotka eivät todellakaan kuulu meidän harteillemme. Kristus on kantanut ne jo omaa ristiänsä kantaessaan Golgatan laelle ja siellä verensä vuodatti. Ne ovat kannettu jo meidän puolestamme ja me saamme kulkea vapaana eteenpäin. Te olette joutuneet pois Kristuksesta, te jotka tahdotte lain kautta tulla vanhurskaiksi. Te olette langenneet pois armosta. Jumala varjelkoon, että me emme itse sillä tavalla lankeasi pois siitä armosta, jonka olemme löytäneet. Ja myöskin te siellä kotona, kun katselette tätä, niin ajatelkaa tätä asiaa, että se armo, jonka olette saaneet, niin ette koskaan siitä luopuisi, vaan kaikin voimin kiinni pitäen matkaa jatkaisitte ja jatkaisimme kohti iankaikkista elämää. Sillä Kristuksessa Jeesuksessa ei auta ympärileikkaus eikä ympärileikkaamattomuus, vaan rakkauden kautta vaikuttava usko. Ajatelkaa, mikä vapauttava sanoma meille, että meidän ei tarvitse pyrkiäkään etsimään tämän maailman lähteiltä sitä lepoa ja rauhaa, sitä Jeesuksen tuomaa turvallisuutta, jota hän vain yksi voi meille antaa. Tämä maailma kyllä pyrkii tuomaan vapautta omasta mielestänsä esille monellakin tavalla ja hyvinkin voimallisesti, mutta se on vain hetkellistä ja se on taakkoja aiheuttavaa, niin sanottua oletettua vapautta. Mutta se, minkä Kristus meille antaa, niin kuin tässä Paavali tuo esille, niin se on uskon vaikuttamaa vapautta ja se on vapautta todellista sellaista. Ei mitään kuvitelmaa eikä kuvittelua. Ja en tämän pidemmälle näitä Raamatun asioita tuu esille, koska meillä on täällä puhumassa ihminen, jota me emme ole varmaankaan monetkaan aiemmin kuulleet, hänen julistavan Jumalan sanaa. Mutta tiedossa on, että hän on julistanut sitä niin monta kertaa aiemminkin, että voimme turvallisin mielin vastaanottaa, mitä Jumala hänen kauttansa meille tänä päivänä jakaa. Riemuitaan siitä. Ja tiedän kyllä sen, että hän ei puhu sellaista, mikä on ihmismielen mukaista turhien taakkojen asettamista, vaan uskon niin, että hän puhuu siitä vapaudesta, jonka vain Kristus voi antaa, niin kuin tuossa Raamatusta jo luimme. Ja nyt on sitten taas laulun aika. Eila Lindros, kitaristi Eila, olepas hyvä ja tule tänne ja esitä se laulu, jonka sinä hyväksi tätä tilaisuutta varten koet. Ja toinenkin laulu sinä voi olla mukana, meillä on tässä nyt aikaa. Ole hyvä. Ota kitara mukaan todellakin, niin.
Se on musiikantilla oltava jonkinlainen peli mukana. Jos minä itse alkaisin soittamaan ja laulamaan, niin syntyisi liikettä tässä tilassa ulko-ovea kohti ja nopeasti. Pakoon te juoksititte, mutta en aja teitä pois täällä omalla esityksellänne. Sitä, että jos se sama toistuu, kun minä täällä rupean raakkumaan. Niin äänipainoksissa, mutta se nyt ei haittaa. Mulla on tässä nyt kaksi laulua. Mä oon aina niin on semmoinen varasuunnitelma, että kun ei tiedä aina, että miten käy. Mutta molemmissa lauluissa puhutaan kuitenkin suurin piirtein samasta asiasta. Toisessa ollaan vähän tämmöisissä pimeissäkin hetkissä. Ja toisessa sitten ollaan päämäärää kohti jo menossa. Katsotaan, miten tämä lähtee. On hetkiä, jolloin aurinko ei näy. Valosäteet maahan ei yllättää. Syömä täyttää kaipaus taas, tuon ihanan kauniin maan väli murheen maan, sinne lentäessään. Nouse lentoon kultasivin, taivas on mun määränpää. Nousen alhoista mustan maan, kotiin syliin Jumalan. Amoruskon säteet eessäni jo nään, enkeljoukot mua jo tervehtää. Eessäni ihana kaunis maa, sellasi merestä nähdessään elon virralla, nään neukot pyhien. Nousen lentoon kultasivin, taivas on mun määränpää. Nousen alhoista mustan maan, kotiin syliin Jumalan. Otan ilolla hetkeä, jolloin mä saan nähdä isän kasvot rakastavat. Hän tervetulleeksi toivottaa ja juhlapöytään käydessään, jolla luonansa. Ainiaan, nousen lentoon kultasivin, luokse armo istuimen. Yllein uuden valkopuhun saan ja kiitän taivaan Jumalaa. Nousen alhoista mustan maan, kotiin. Syliin Jumalan. Nousen lentoon kultasivin, luokse armoistuimen. Yllein uuden valkopuhun saan ja kiitän taivaan Jumalan. Vanha laulu. Nämä on niitä lauluja, joita laulettiin joskus aikoja sitten. Että harvemmin kuulee. Mä oon sanonut, että mä yritän pelastaa näitä lauluja, kerta nämä on niitä, mistä itse tykkää. Ja mä tiedän, että moni muukin tykkää. Kiitos, että kerran kotiin saamme tullaan. Silloin kaikki myrskyt tauonneet, huomaan täysin valkoinen on puku mulla. Ei tahra pienintäkään missään näy, sinne päästä tahdon, siksi nostan katseen taivaaseen.
sydämeni tyhtyy kiitokseen. Kiitos, että kerran kotiin saamme tullaan. On silloin kaikki myrskyt tauonneet. Kiitos, että kerran kotiin saamme tullaan. En kaipaa tänne sieltä milloinkaan. Tiedän taivaan laitumella paimen mulla. Mä seurassaan saan olla ainiaan. Siellä luona elon virran kanssa toisten pyhien. Saan viettää iäisyyden, tiedän sen. Kiitos, että kerran kotiin saamme tullaan. On silloin kaikki myrskyt tauonneet. Kiitos, että kerran kotiin saamme tullaan. Voin taakse jättää kärsimysten maan. Tiedän, Jeesus, että rakkaus on sulla. Kun puolestani kävit kuolemaan, pistin naulat kesti pilkahuudot viinin katkeran. Ja mulle annoit kodin taivaan. Kiitos, että kerran kotiin saamme tullaan. On silloin kaikki myrskyt tauonneet. Ristin naulat kesti pilkahuudot viinin katkeran. Ja mulle annoit kodin taivaan. Kiitos, että kerran kotiin saamme tullaan. On silloin kaikki myrskyt tauonneet. Uskotte varmaan, että en ole yhtään kateellinen, joka osaa soittajan laulaa. En ollenkaan. Se on ihan ajatusta vain, mitä te ehkä mietitte, että minä kateellinen olisi. Ja nyt on sitten Toman puheenvuoro, ja minä uskon, että se on evankeliumin sisällöstä kertova, mutta sitä ennen me laulamme. Toma sanoi, että minä saan valita hänelle niin sanotun saarnalaulun, niin kuin vanhan aikaan ennen sanottiin. Ja se on 502. Tulee Jeesus ja siunaa lastasi. Ja siunataan Tomaa, että hän saa kertoa siitä, minkä Jumala hänen sydämellensä on antanut. Laulu 502. Ja sen jälkeen sitten saamme todellakin kuulla, että mitä terveisiä tänä päivänä Pyhä Henki tahtoo meille itse kullekin antaa. Kenties hän antaa meille sellaisia ohjeita, joita me emme haluaisi edes kuulla, mutta on hienoa ja on siunaavaa kuunnella sitä, mitä Pyhä Henki meille antaa kuultavaksi ja toteutettavaksi. Ole hyvä. Voimakas
Meillä on tarkka pastori. Hän huomautti, että et rukoillut. Että pue nyt se rukous. Joo, mutta rukouskin puuttuu. Joo. Joo, Herra, kiitos siitä, että sinä siunaat tämän tilaisuuden. Herra, sinä siunaat sen sillä tavalla, että me saamme tuntea ja kokea sitä, että sinä itse olet täällä meidän keskellämme, sydämissämme vaikuttamassa uutta elämää, uudistunutta elämää, uudistavaa elämää. Kiitos, Herra, siitä, että sinä et yhdenkään ohi kulje, et sinä yhdenkään ihmisen ohi tänä päivänä mene sillä tavalla, että me jäisimme kuivan erämään armoille, että meillä olisi täältä lähtiessä kuiva ja nuiva olo, vaan Jeesus, rakas, kiitos siitä, että ne siunaat tulevan saarnan puheen, jonka Toma pitää. Kiitos siitä, että se virvoittaa ja elähdyttää meitä. Ja nyt on sitten kuukauden runovuoro. Kiitos mahdollisuudesta, rakas veli. Ole hyvä. Joo, mä ajattelin, kun Olavi ja Seija tuolta kaukaa ajavat ja meillä on tällainen ihana runojen kirjoittaja. Hän muistaa unhodetut. Yksinäisellä miehellä päivärukouksiin rytmitetty. Vaimo jo nukkui pois. Lapset maailman tuulissa. Etsimistä on. Syitä olla vielä täällä. Väsynyt mies pyytää Jumalaa ottamaan pois, jos omakseen tuntee. Kun ei ymmärrä syitä olla vielä täällä. Kävelee hiljaisia katuja aamuin, illoin. Hiljaisena sunnuntaina vastaan tulee koiranpentu, jota kukaan ei kaipaa. Siinä löytyy syy olla vielä täällä. Hyvin mahtuvat yksiöön, kaksi unohdettua. Musti nukkuu kaunista koiranunta ja hiljainen mies hymyilee, kiittää kaverista. Lenkillä se kaveri vetää miehen sivukadun rukoushuoneelle, lähimmäisrakkaiden luo. Armon eteen on sunnuntai-aamu, pyhän hengen aamu. Joo, rauhaa mun puolesta ja kovasti tuli ylistäviä sanoja. Katsotaan, miten tämän saarnan käy. Tänään mun on tarkoitus puhua lähimmäisen rakkaudesta. Ja puhutaan vähän siitä, mietitään yhdessä sitä vähän, että mitä tarkoittaa meidän rakkaus Jumalaa kohtaan ja mä tajusin tuossa penkissä itse asiassa itse, että onko tämä ollut alitajuntainen jotenkin Jumalan valinta, että tämä on osunut tämä kohta, mutta mä tajusin, että tämä on Luukkaan 10, mistä mä puhun. Meillä oli se Luukas 10 koulutus tuossa hetki takaisin, mutta ihan sama aihe ei ole. Mitkä jakeet mulle sitten tulee, niin Luukas 10, 23. 3-37 on tämän päivän aihe. Aihe ja tämä on itselle tosi tärkeä aihe. Ja mä itse ajattelen niin, että mulle uskoontulon kautta Jumala on tullut niin tärkeäksi, että mun osoitus
Jumalalle siitä rakkaudesta häntä kohtaan, niin kuin, en pysty sitä pelkästään ajatuksella tekemään, vaan se on tehtävä myös teoin. Ja minun se on tosi tärkeää ja haluan kertoa siitä muille ihmisille myös. Mutta 23 ja 24 jakeet kuuluu näin, että Jeesus kääntyi opetuslastensa puoleen ja sanoi heille erikseen, autuaat ne silmät, jotka näkevät sen, mitä te näette. Minä sanon teille, monet profeetat ja kuninkaat ovat halunneet nähdä sen, mitä te näette, eivätkä ole nähneet, ja kuulla sen, mitä te kuulette, eivätkä ole kuulleet. Toi 25 jae jatkuu tuosta, että muuan lainopettaja. Ikävää on se tässä, että meidän käännös ei anna sitä vaikutelmaa, mikä siinä oikeasti niin kuin tavallaan pitäisi olla. Eli tavallaan nämä Jeesuksen sanat osoittaa noihin tuleviin sanoihin. Eli tavallaan se, että se mitä ne olisi halunnut kuulla, on tämä opetus, minkä Jeesus tässä antaa. Ne kuninkaat olisi halunnut kuulla siitä lähimmäisen rakkaudesta. Miten se tulee Jumalalta. Ne olisi halunnut tietää siitä. Mutta se, että niin kuin Jeesus on edelleen elävänä tuossa, niin tavallaan se ei ole niin kuin oikein mahdollista ollut. Ja tavallaan siis se, että, mutta siinä on siis alkuteksti yhdistää nämä keskenään. Mutta ei mennä siihen sen enempää. Lähtökohtaisesti mä ajattelen itse, että se, että niin kuin, mitä sitten se rakkaus Jumalaa kohtaan tarkoittaa. Johanneksen evankeliumissa sanotaan niin, että jos te rakastatte minua, te noudatatte minun käskyjäni. Ja vielä 23 jae kertoo, että se joka rakastaa minua, hän noudattaa minun sanaani. Minun isäni rakastaa häntä ja me tulemme hänen luokseen ja jäämme asumaan hänen luokseen. Ja se, että mistä tämä kohta puhuu siitä niin kuin rakkaudesta Jeesusta kohtaan. Ja tämä on se, mistä mä haluan tavallaan tänään sanoa, on tavallaan se, että miten se rakkaus näkyy. Se näkyy siinä, että me kohdataan Jumalaa. Kun me tullaan seurakuntaa, monesti me mietitään, miksi me ollaan seurakunnassa. Niin mä haluan, että jokainen meistä tulee seurakuntaan sen takia, että me tullaan kohtaamaan kaikkivaltiasta Jumalaa. On hienoa tulla kuuntelemaan hienoja lauluja, hienoja puheita, hienoja opetuksia. Mutta ne kaikki nivoutuu siihen, että me tullaan kohtaamaan kaikkivaltiasta Jumalaa. Ja sitä rakkautta, minkä hän on meille osoittanut. Ja se on niin kuin kaikki kaikessa. Koska se, että Jumala on rakastanut meitä ensin, jotta me voidaan rakastaa. Se, että tämä kohta kokonaisuudessaan puhuu siitä, että meidän on tarkoitus rakastaa Jumalaa ja lähimmäistä. Siinä on muuan lainopettaja halusi koetella Jeesusta kysymällä iankaikkisesta elämästä. Jos me ajatellaan sitä tilannetta. Siihen aikaan, kun tuo lainopettaja on elänyt, on ollut kaksi pääpuoluetta juutalaisissa. On ollut fariseuksia ja saddukeuksia. Mä en tiedä, kuinka moni teistä tietää näistä jutuista, mutta ne on niin kuin tavallaan tänä päivänä voidaan puhua, siellä on ollut luterilaisia ja sitten siellä on ollut helluntalaisia. Mutta siis näin karkeasti ajateltuna. Toiset niistä saddukeukset ei edes uskonut ylösnousemukseen, ei uskonut iankaikkiseen elämään. Ei uskonut siihen, että kun ihminen kun kuolee, niin on jotain muuta. Niin, ja
valtaosa lainopettajista oli saddukeuksia. Mutta mä haluan uskoa, että tämä kyseinen lainopettaja on ollut fariseus. Ja se on itse uskonut siihen iankaikkiseen elämään. Miksi mä ajattelen niin? Mä ajattelen niin, että mä haluan uskoa siihen, että tämä lainopettaja on ymmärtänyt Jeesuksen tarkoituksen tässä myöhemmin. Ja sitä kautta sitten tehnyt itse ajatusmuutosta. Mutta me ei voida sitä tietää. Sitä Raamattu ei meille kerro. Se jatkuu se kohta niin, että Jeesus kysyy, että mitä laissa sanotaan. Ja se eritoten terottaa sitä, että mitä sinä sieltä luen. Ei niin, että niin kuin mitä opetetaan, vaan mitä sinä sieltä luet. Koska lainopettajat opetti juutalaisia. Ja lainopettaja vastaa, rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi, koko voimallasi, koko ymmärrykselläsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tuossa on muutama niin kuin tavallaan siis silleen, mä niin kuin ihan ehkä itselleni selvennykseksi mietin sitä, että mitä noi kaikki niin kuin tarkoittaa. Sydämellä viitataan tunteisiin, eli meidän täytyisi antaa Jumalalle meidän tunteet. Eli rakkauden tunteet ja myös ehkä sitten toisaalta se, että kun harmittaa, niin käännytään edelleen sinne Jumalan puoleen. Että Jumala nyt ottaa pannuun kerta kaikkiaan tämä tilanne. Niin tavallaan antaa nekin tunteet Jumalalle. Sitten on sielu. Tämä on vaikea, koska se kääntyy psyykkeeksi. Mä ajattelin, että ehkä se olisi sitten mielenlaatu. Eli tavallaan se, että otetaan sieltä se mielenlaatu, eli Jumalaa rakastava mielenlaatu. Ja lopuksi vielä sitten se mieli, eli ymmärrys. Eli ymmärretään Jumalan kautta niitä asioita. Mutta se kokonaisuutena se, että me annetaan koko, kaikki mitä meissä on, ruumista myöden, kaikki annetaan niin kuin Jumalalle. Ja tästä on niin kuin kysymys. Se mikä mun pisti silmään on Jeesuksen vastaus. Jeesus vastaa, että oikein vastasit, teen näin, niin saat elää. Teen näin, niin saat pitää elämän. Siinä ei sanota, että kun sinä uskot minun ristin kuolemaan ja ylösnousemukseen, niin sinä pelastut. Vaan se, että kun tämä lainopettaja luovuttaa koko elämänsä Jeesukselle jo hänen eläessään, niin sinä saat elää. Sinä saat ikuisen elämän. Tämä oli asia, mikä oikeastaan mä vähän hätkähdytti itseään. Mä mietin, että hetkinen, että onko se oikeasti se me sydämme asenne noin tärkeä, että kertakaikkisesti, kun me oma sydämen asenne annetaan Jeesukselle, niin Jeesus ottaa meidät vastaan. Jeesus ei ole tässä vaiheessa ymmärrettävistä syistä vielä ristillä ollut. Vaan se, että siitä huolimatta, kun lainopettaja kertoo nämä asiat, niin Jeesus sanoo, että saat elää, kun teet näin. Ja tässä kohtaa mä vähän käännän tätä näkökantaa. Ja mä käännän sitä siihen, että kuka on minun ja sinun lähimmäinen, ketä on meidän lähimmäinen. Ja mä sitä tekstiä, mikä tässä on, niin tämä on niin kuin,
sopii tähän meidän aikaan ihan äärimmäisen hyvin. Se, että noin nopeasti, kun sitä katsoo tuota tekstiä tuossa, niin siinä on joku mies, mikä ryöstetään, pahoinpidellään, heitetään ojaa ja näin päin pois. Jos me mietitään tämän päivän kontekstiin sitä asiaa, niin tavallaan me mietitään sitä, että hyljeksitty kaveri, niin kuin tuossa runnossa tuli hyvin ilmi, kaveri, ketä haki jonkun koiranpennun, minkä kaikki oli hylännyt. Meillä on tänä päivänä meidän ympärillä tosi paljon hyljeksittyjä ihmisiä. Ja sen takia tämä on enemmän kuin tervetullutta. Toki se on ollut sitä aina, mutta se on sitä edelleen. Meille kristityille, meille uskoville, se, että huomataan ne hyljeksityt. Aivan sairaan vaikea tilanne. Mä tiedän, että nyt moni varmaan ajattelee, että mä olen teologiaa muuttamassa tai jotain muuta vastaavaa. En ole. Mutta se, että mä haluan myös sanoa sen, että tämän päivän keskusteluissa, toki mä tiedän, että yhteiskunta on muuttumassa ja meillä on jatkuvasti näitä homokeskusteluita. Iso osa ihmisistä edelleen siitä huolimatta hyljeksii niitä. Mutta onko meidän tehtävä uskovina hyljeksiä niitä? Se on aivan käsittämättömän vaikea tilanne. Me kuvitellaan monasti, että me toimitaan Jumalan äänitorvena, kun me huudetaan ihmiselle, että syntinen. Näin ei tapahdu. Ei Jeesus kutsunut meitä huutamaan ihmiselle, että miten pahoja ja huonoja ne ihmiset on. Vaan rakastamaan niitä ihmisiä, rakastamaan lähimmäistä. Ihanaa on se, että Jeesus Uudessa testamentissa monessakin kohdassa, kun se puhuu lähimmäisestä, niin se puhuu kaikista ihmisistä. Siellä ei ole eriteltynä jotain tiettyä ihmisryhmää. Mutta jos me ajatellaan sitä, että tätä miestä, mikä siinä oli, häneltä riisuttiin vaatteet pois päältä. Eli toisin sanoen mies oli alaston. Ja verillä ja näin. Se tulee, mies oli tulossa Jerusalemista alas. Miksi näin sanotaan? Jerusalemi on, mä en tiedä, mä en ole käynyt, mutta näin mulla on kerrottu ja näin mä oon nähnyt valokuvista. Jerusalem on korkealla, sieltä kivuttu alaspäin. Eli tavallaan se, että se mies on ollut tulossa poispäin sieltä. Tästä syystä oletan myös, että tämä leiviläinen, tai pappi ja leiviläinenkin on tulossa poispäin Jerusalemista, jolloin niillä on oma pappispalvelus, leiviläisten palvelus on ohi. Jolloin niiden suoranaisesti välitöntä vaaraa ole siinä, että jos ne kohtaa sen lähimmäisen siinä, että ne tulee epäpuhtaiksi, että ne ei pääse palvelukseen. Vaan kysymyksessä on heidän henkilökohtainen asenne. He ei halua auttaa. Ja sitten kun tullaan siihen samarialaiseen, mitä samarialaiset sitten niin kuin on? Sen verran kirjoitin tuonne ylös, että varmaan oli sulkokin muistanut, ei kauhean montaa kohtaa tässä ole, niin. Mutta samarialaiset palvo Jumalaa siellä Kerissivuorella, ei Jerusalemissa. Mä en sitten, miksi se samarialainen on ollut siellä Jerusalemissa, mutta joka tapauksessa he ei ole siellä ollut temppelissä palvomassa. On käyttänyt pentateukkiä samalla tavalla, eli viittä Mooseksen kirjaa kuin juutalaiset, palvoneet samaa Jumalaa kuin juutalaiset, mutta se, että he ei ole ollut puhtaat juutalaisia, vaan on ollut sekakansaa.
niin juutalaiset on hyljeksinyt niitä ja potkinut ne pois luotaan, koska te ette ole puhtaita, koska me olemme puhtaita ja te olette likaisia. Ja Jumala ei todellakaan, tässä näkee, että Jumala ei todellakaan hyväksy tämmöistä kahtiajakoa. Ja sen takia Jeesus käyttää samarialaista, epäpuhdasta ihmistä tekemään niin kuin esimerkillistä työtä. Ihan huikeeta. Samarialaisella oli todellakin asenne kohdallaan. Ihan käsittämätöntä, että se, että 2 denaria, mitä se antoi sille majatalon isännälle, niin käytännössä olisi vastannut 2 kuukauden olemista siellä. Se kertoo meille siitä, että kuinka oikeasti pahassa jamassa toi kaveri on ollut. Vai kertooko se toisaalta siitä, että se samarialainen lähti liikematkalle ja tuli takaisin vasta 2 kuukauden päästä. Mutta joka tapauksessa se kaveri on ollut tosi huonossa kunnossa. Ja se on auttanut sitä. Ja tähän mä meitä jokaista kehotan tänä päivänä. Jos me nähdään joku ihminen, ketä on oikeasti ongelmissa, niin autetaan ihmeessä niitä ihmisiä. Meidän on kauhean helppo auttaa ukrainalaisia. Mutta vaimon kanssa eilen keskusteltiin asiasta. Kuinka moni? Mä en väheksy ukrainalaisten hätää todellakaan. Enkä väheksy yhdenkään ihmisen sinne antamaan apua. Mutta kuinka moni todellisuudessa auttaa killottaakseen omaa peilikuvaansa? Kuinka moni oikeasti auttaa sen takia, että haluaa oikeasti nähdä, että ne ukrainalaiset on oikeasti hädässä? Vai onko se sen takia, etkö kuuluu auttaa? Toisaaltaan, eipä se, en mä sitä sano, että ei se ukrainalainen sitä tiedä, miten se euro sinne on tullut. Sama euro se on niin kuin tavallaan, mistä sydämestä se on tullut. Mutta mä ajan takaa nyt tällä sitä, meidän omaa sydämme asennetta. Ja jos me ajatellaan, että jatkan vielä tuosta samasta teemasta sen verran, että jos me ajatellaan sitä, että meidän on hirveän helppo auttaa meidän ystäviä, kavereita ja jopa seurakuntalaisia. Mutta jos mietit omaa elämääsi taaksepäin, kuinka monta kertaa oot auttanut täysin ventovierasta ihmistä, kun se on ollut jonkunnäköisessä pulassa. Mulla on esimerkki tästä. Itellä hukkasin lompakkoni tuossa torstaina. Ja mä ajattelin, että ei hyvänä aika, että opiskelijana, kun ei ole muutenkaan kauheasti rahaa, mulla tulee perjantain palkka, mä hukkaan lompakko, niin mä ajattelin, että varmaan joku kato käy höyläämässä mun palkka, niin sieltä kuotaan hieno lähiominaisuus näissä korteissa, niin sä pystyt käyttämään sitä tuntematta sitä PIN-koodia. Mä ajattelin, että ei hyvänä aika, nyt äkkiä sitten rukousaihe luokalle ja näin päin pois. No nyt sitten kävi niin, että se palautui se lompakko tuonne löytötavaratoimistoon Tampereelle ja mä lähdin sitä sieltä hakemaan sitten ja pääsin sinne löytötavaratoimistolle ja näin päin pois. Mulla on 3 maksukorttia siellä lompakossa ja
se, ketä se oli palauttanut se lompako, oli sulkenut niistä yhden. Ja se oli ainoa kortti, missä oli rahaa. Mä ajattelin, mitä ihme, mulle käteistä euro jeni, millä mä se maksaa 14 euroa, kun sen ottaa sieltä löytötavaratoimistosta. Niin siihen tulee minulle täysin ventovieras nuori nainen ja sanoo, että hän maksaa sun puolestasi. Mä hämmennyin tilanteen. Mä ajattelin, mitä ihmettä, miksi sä maksat sen? Ei hän perustellut sitä mulle sen enempää, sano, että hän haluaa maksaa sen sun puolesta, että sä saat lompakko pois sieltä. Tässä on kysymys lähimmäisen rakkaudesta. En minä tiedä, oliko kysymyksessä uskovainen ihminen. Mutta voin sanoa, että sillä ihmisellä on ollut sydämen asenne kohdallaan. Sydämen asenne on ollut samassa kohdassa kuin tämä samarialaisella. Ajatuksia tähän loppuun. Jeesus sanoo lainopettajalle, että se, kun se lainopettaja vastaa, että se, joka osoitti hänelle laupeutta, on hänen siis lähimmäisensä, niin Jeesus vastaa, mene ja tee sinä samoin. Kehotus meille uskoville, menkää ja tehkää samoin. Ja pidän sitä itse erittäin hyvänä ohjeena, että mutta se, että liitän tämän kuitenkin, koska se on mulle tosi läheinen ajatus, liitän tämän kuitenkin nyt vähän samantyyppiseen ajatukseen kuin siinä Luukas 10 koulutuksessa. Mä haastan sua tänään. Huomenna alkaa maanantai. Niin haastan sua viikon ajan rukoilemaan joka päivä jonkun tuntemattoman puolesta. Sulle täysin, sä et kerta kaikkiaan tunne sitä ihmistä. Sä käyt varmasti kaupassa. Osa meistä käy töissä. Mutta jossain, harva nyt kuitenkaan viikkoa, tai päivää anteeksi, ei viikkoa, vaan päivää on neljä seinä sisällä. Eikö totta? Me nähdään ihmisiä. Kävellään tuo kaupungilla. Tommi on varmaan ainoa, ketä tuntee kaikki harjavaltalaiset. Mut, vai onko se niin päin, että kaikki harjavaltalaiset tuntee Tommin? Joo. Mutta se, että niinku rukoile jonkun ihan randomin ihmisen, ihan, siis anteeksi, jonkun ihan tuntemattoman ihmisen puolesta. Viikon ajan. Katsotaan, mitä tapahtuu. Ensi sunnuntain otetaan seuraava viikko. Mutta se, mihin se vaikuttaa oikeasti, se vaikuttaa sun asenteeseen. Kysymys ei ole välttämättä siitä, että parantuuko se ihminen siellä, vaan kysymys siitä, että sun sydämen asenne muuttuu. Mutta olisiko se hienoa, jos sä rukoilet tuolla kaupassa, kun sä käyt, rukoilet siinä edessä olevan naisen tai miehen puolesta. Sanot siinä, että Jeesus siunaa tätä kaveria, ilmesty hänelle. Ja sitten sunnuntaina, en sunnuntaina sä tuut tänne, sä katsot, että mitä ihmettä. Täällä on ihan uusi ihminen. Se sama ihminen, kenen puolesta mä rukoilisin kauppajonossa, niin on tullut tänne helluntaiseurakuntaa katsomaan, että mitä tän kuuluu. Tai toinen vaihtoehto se, että sä rukoilet jonkun ihmisen puolesta, ja se kääntyykin sun puoleen, ja sanoo, että vitsikö, mulla on noi polvi ollut tosi kipeä, tosi pitkää. Sä rukoilet sen polven puolesta, ja Jumala siinä hetkessä parantaa vaikka sen polven. Miten hieno tilanne. Mikä todistus se on sinulle Jumalan toiminnasta.
toki sille ehkä sille ihmisellekin, mutta se, että mikä todistus, se on sulle Jumalan toiminnasta. Ja tämä on se, mihin mä haluan rohkaista. On se, että luotetaan ja rakastetaan Jumalaa, luotetaan siihen, että Jumala toimii meidän puolesta. Ei se, että me ollaan jotenkin spesiaaleja, vaan se, että Jumala toimii meidän kautta. Ja tämä on nimenomaan se asia, miten me saadaan lähestyä Jumalaa, on muun muassa se, että me rukoillaan täysin ventovieraiden ihmistä puolesta. Miksi se nainen sitä nimitti? Mikä se oli? Salarukoilu, mikä se oli? Joku tämmöinen. Salasiunaus, niin oli joo. Mä ajattelin, että silloin oli joku termi. Mut miettikää oikeasti, miten suuri se vaikutus voi olla. Se, että haluan ehdottomasti rohkaista kulkemaan sitä polkua, mikä Jumala on sulle osoittanut. Mä oon Juntusen kanssa samaa mieltä siitä, että olisi hienoa, jos mua olisi siunattu sillä, että mä osaisin laulaa. Mä oon joskus ottanut laulutunteja, mutta mä otin 3 tuntia ja totesin, että se on ihan hirveän vaikea. Kitarakin mulla on, mutta en mä nyt toi ihan kauhean hyvin soittaa osaa. Olen sitäkin harjoitellut. Unelmoin, että joskus käykin niin, että mä opin sen ja vaimon sanoin, ne taidot putoutuvat taivaasta mun päähän ilman, että en mä harjoittele ollenkaan. Joo, ei, näin ei tiedä, että niin ei tapahdu. Mutta se, että seurataan sitä tietä, minkä Jumala on meille osoittanut. Toisille se on laulu, toisille se on kitarasoitto, toisille se on puhe, toisille, niin kuin esimerkiksi mun vaimolle, se on kirjoittaminen. Ihan käsittämättömän hyvä ihminen kirjoittaa. Ai ei, ei, hyvänä aika. Olen kateellinen, myönnän. Mutta se, että meillä on eri lahjoja, käytetään niitä. Toisille se on rukous. Mä kerron tähän loppuun pienen tarinan tuolta. Mä olin hetki takaisin Pakistanissa käymässä. Ensimmäisen kerran elämässäni koskaan, milloinkaan näin siellä, että Jumala paransi ihmisen. Oli tämmöinen vanhempi ihminen. Hän oli jalat halvaantunut. Nyt en muista. Nyt mä haluan jokaisen heti alkuun, ettei tule mitään semmoisia puheita. Mä en korota nyt itseäni. Minä en ole parantanut ketään. Rukoiltiin ryhmässä sen naisen puolesta. Laskin käden se naisen olkapäälle. En edes jalkojen päälle, mikä siellä oli halvaantunut. Ja rukoillisi naisen puolesta, suomen kielellä. Paikalliset ei tiennyt, mitä mä rukoilin. Ja mitään ei tapahtunut. Nousin siitä ylös. Ja okei. No mä kävelin muutaman metrin sen naisen niin kuin sängyn viereltä pois. Hamin koputti mun olkapäällä, sanoi, käännytpä ympäri. Se nainen seisoi mun selän takana. Kysymys ei ole meistä. Kysymys on aina Jeesuksesta. Pakistanilaiset sanoo, it's all about Jesus. Eli se ei ole kysymys siitä, että ollaanko me kuin erinomaisia, vaan se, että miten Jumala toimii meidän kautta. Ja viimeisenä tämä semmoinen, olen lähdössä heinäkuun 18. päivä Intiaan, niin pyydän nöyrästi, että muistakaa rukouksella sitä matkaa, rukouksella sitä matkan valmisteluita, ne menis sillä lailla, että niinku,
sillä tavalla, niin kuin, miten Jumala ne haluaa menevän. Jep. Ja yhteenveto tähän tosi nopea. Eli se, mitä mä haluan tänään sanoa, rakasta Jumalaa kaikesta sydämestäsi, kaikesta hengestä, kaikesta sielusta. Ja rakasta lähimmäistä niin kuin itseäsi. Tämä on todella tärkeää tänä päivänä. Ihmiset huutaa rakkautta. Sen takia ne tekee mitä mielettömämpiä ratkaisuja, että ne sitä saisi. Mutta rukoillaan tähän loppuun vielä. Kiitos, kiitos Herra siitä, että sä näet meidän vajavaiset toiminnat, vajavaiset ajatukset, vajavaiset yritykset rakastaa sua sillä tavalla, kun sä haluaisit men kääntyvän sun puoleen. Niin kuin tuossa aikaisempaa, Herra, sanottiin, että sen, jonka poika tekee vapaaksi, on todella, todella vapaa. Kiitos Isä siitä, että me saadaan kääntyä sun puoleen. Me saadaan oikeasti vapautua. Saadaan vapautua rakastamaan sinua. Saadaan vapautua rakastamaan meidän lähimmäisiä. Laske Isä meidän sydämelle niitä ihmisiä, kenen puolesta sä haluat, että me rukoillaan. Anna meille niitä tekoja, mitä me voidaan tehdä niiden lähimmäisten puolesta. Sä Isä näet sen, että meidän ympärillä on paljon ihmisiä, ketkä kaipaa ja huutaa sitä rakkautta, että rakastakaa mua, huomatkaa mut. Kiitos Isä siitä, että sanat meille rohkeuden. Sano meille tietoisuuden siitä, kenen puoleen meidän pitää kääntyä. Kiitos Isä siitä, että sä oot kaikkivaltias ja sä pystyt johdattamaan meitä. Sulla on meille hyvä suunnitelma meidän elämälle. Kiitos Isä siitä, että olet nämä kaikki ihmiset, jotka tänään on paikalla tullut, tavalla tai toisella johdattanut siihen tilanteeseen, mikä heillä on tänään. Mutta vahvista, Herra, sytytä oikein semmoinen, tuli sinne sydämeen, sun puoleen. Jää Isä siunaamaan meidän tulevaa viikkoa. Isä, Poja ja Pyhä Hengen nimessä. Aamen.